stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the way now post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left to run. You gotta understand. Mitä hyötynyt tostakin leiriavusteesta on, kun mä oon tehnyt kaiken. Mä oon tehnyt jopa tämän ruuankin. Herätys nyt! Mitä? Mitä? Miksi sä nyt mut herätit? Ei vielä. Ai ei vielä. Mä oon tehnyt heitän ruuan ihan yksin. Ai joo, kiitti, mä voin syödä. Juu, ne ei oo sulle vaan leiriläisille. Ja me sitten päivän aikana syödään jotain kiviä vai? No ei, vaan silloin kun leiriläiset ovat ratsastamassa tuolla, niin me tehdään meille ruoka ja Anni syö sitten myöhemmin tässä. Okei sitten. Missä ne leiriläiset on? Lähtikö ne jo? No ei niitä ole vielä herätetty. En mä oo ehtinyt tässä kiireessä, kun mä oon tehnyt yksin tämän ruuan. Anni yleensä tulee silloin, kun mä laitan tämän ruokaa, niin se menee herättää välillä leiriläiset ja välillä se tekee tämän ruoan loppuun, niin mä ehdin mennä herättämään ne. No, me. Nyt sä saat tehdä jotain. Herätys nyt kaikki ihan oikeesti. Ai niin, mä odotin kokonaan, että toi Mäntti on täällä. No sama. Mennään nyt alakertaa. Toisessa huoneessa on vielä porukkaa. Sun pitää mennä nekin herättää. Ei oo todellista. Kaikkea sitä joutuukin. Herätys nyt sit teillekin. No joo. Missä se on? No, ihan sama. Netta, mulla on sulle yksi kysymys. Häh? Mikä muka? Siis, sä jotain niinku puhuit ja huusit unissas. Häh? Mä näin vaan semmoista pahaa unta, missä yksi myrkky jahtas mua. Sä huusit jotain niinku ei ja varo ja jotain kaikkea tollaista. No, siinä unessa oli yksi mun kaveri mun kanssa ja me juosti se hirviö myös pakoon. Okei, no mä tästä lähden syömään. Juu, mäkin tuun. Missä Netta on? Se on tuolla yläkerrassa vielä. Vai onks Pippi? No mä en ainakaan nähnyt, että se tuli sunkaan tänne alas. Joo, okei. Niinku, miksi? No kai se nyt kohta tulee. Anni tulee tänään tosiaan jo tänne leirille takaisin. Ja te lähdette sitten taas ratsastamaan tänne. Niin, juu. No tänään on toisiksi vikapäivä kuulemma tätä leiriin, niin tiedätkö Sofia yhtään tai vaikka infoa, mitä huomenna tapahtuu? Anni tietää paremmin, Anni on täällä ihan just. No niin, moi, Iiris ja Lydia tulevat huomenna takaisin tänne loppuleirille siis, ja huomisen infoa. Mä voin nyt kertoa, että mitä huomenna siis tapahtuu. Eli tosiaan huomenna aamulla te heräätte, syötte ihan tässä aamupalan ihan normaalisti, mutta kamat tulevat mukaan tänne tallille. Tallilla on semmoiset pienet kilpailut ja mitä voittaja saa? Mä kerron huomenna, koska se on yllätys. Niiden kilpailujen jälkeen tuutte syömään tänne ja sitten teidät haetaan tuolta tallilta, kun lähdetään tallille. Onpa lyhyt päivä. No on se nyt aika lyhyt. Mä menen nyt katsomaan, missä se Netta viipyy. Okei. Moi Sofia. Moi Netta. Miksi et sä tuu alakertaan? No mä näin vaan yhtä paineesta, kun mä en mun äiti oltiin joskus auto-onnettomuudessa ja mun äiti ei selvinnyt siitä, niin mä näin siitä paineesta. Onkohan nyt ihan noin, ettei se selvinnyt? Häh? Miten niin? Kyllä mä nyt sen itse tiedän. Mä olin itse siinä onnettomuudessa, et sä tiedä sitä. No kun että se tilanne ei mennyt ihan niin, koska tässä mä nyt oon. Mitä? Niin, mä selvisin siitä auto-onnettomuudesta. Ja sä et ole sanonut mulle mitään. Pimeä tyyppi säkin oot. No sori, mun piti kyllä, mutta sitten tällä leirillä tapahtui niin paljon kaikkia muita asioita, että et muistain noin sitten nämä muut asiat oli tärkeämpiä, niinkö? Niin, tai siis ei. Just, moikka. Ja mä oikeesti
vihaan sua. Netta tulee varmaan kohta syömään, niin lähdetään me muut tänne tallille. Roni, sä jäät tänne. No kyllä mä nyt sen tiesin, mikä urpokaan oo. Koska sulla on parttikielto tallille. Nyt mennään. Mikä sua nyt risoo? No ei kuulu sulle senkin hevos ja varas ja tuhopolttaja. En mä oo mikään tuhopolttaja. Silti mun asiat ei kuulu sulle. Okei, chillaa nyt vähän. No Äläsi. Netta, anna nyt mun selittää ees. En kuuntele sua. No, mennä edes tallille puhuu. Mä kytän tänne yksin tekemään nämä kaikki työt vai? No joo, koska mä tein ton aamupalankin. Sit se on varmaan myrkytetty. Mä lähden. Että älä nyt viittii. Mä viittin ihan niin paljon kuin mua itteeni huvittaa. Mitäs draamaa täällä nyt tapahtuu? Se ei kuulu tietääkseni sinulle. Nyt mä lähden tänne tallille. Ja mä jään yksin. No ihan sama. Anni, tehdäänkö me tänään jotakin? Joo, mä ajattelin, että vedetään semmoisia pieniä puomeja tässä näin. Vaan jotain puomeja. Vitsi mitä tylsää. Ja pakko vähän olla tylsää, mutta lämmitelkää te siinä nyt hetki. Juu. No niin, nyt te voitte mennä ja Rosanna voisi aloittaa. Hyvä sitten, Rosa. Niin kato nyt sunkin takia mä en pääse ratsastustunnille. Mä joudun keskustelemaan sun kanssa jostain himputin menneisyydestä. No mennään vaikka tonne kahvioon nyt keskustella, kun ei tässä kaikkiin kuule viitti. Niin kun häpeät niin paljon, kun oot niin nolo. Lopeta nyt. No Olisit miettinyt vähän tarkemmin. Hitsi, ärsyttää nyt kun mä en päässyt tolle tunnille. Netta, ei mitään hätää, se oli niin tylsä tunti. Et menetä yhtään mitään. Okei. Mikä keskustelu sulla oli Sofian kanssa? No Sofia on mun äiti, jos nyt sanotaan näin lyhyesti, joka mukavasti kuoli autoannettomuudessa, mutta ei kuollutkaan. Tää leiri on ollut ihan seko. Mut huomenna Iiris ja Lydia tulee muuten takas tänne 1 päiväksi sinne. Ja mä haluan voittaa ne kisat. Oli se palkinto mikä hyvänsä? Ai vaikka hevosen lantaa. No ei nyt voittajalle mitään hevosen lantaa anneta. Mulle se on ihan sama voitaks mä, mut ois se kyllä tosi kiva, jos mä voittasin. Harmittaa niin paljon, kun huomenna tää leiri on jo ohi. Tää leiri on ollut ihan sikakiva. Ihan sikakiva, jos tarkoitat, että parille sattui onnettomuus. Toi Klaara sai hevosensa takaisin, mutta te olitte silti yöseikkailulla joidenkin varkaiden kanssa. Nyt se yksi varas työskentelee tuolla leirillä, tai tällä leirillä nytten. Ja nää sai tietää, että ne on siskot, tää sai tietää, että toi yksi on se mutsi. Ja täällä on tapahtunut vaikka mitään. Niin, siksi just. Tää leiri on ollut ihan paras. Että täällä on tapahtunut ihan sikapaljon kaikkea. Mut ratsastusta on ollut kyllä aika vähän. Hei, noin meni tutkimaan sitä kauhutaloa. Mäkin olisin halunnut. Etkä ois. Se oli niin hirveetä. Mitäs täällä puhuttiin sillä välin, kun me oltiin ratsastamassa? No, että Netta sai tietää, että Sofia on se mutsi. Mitä vitsiä. Tää leiri on ollut ihana. Seko. Joo, Rosanna taisi sanoa se jo. Klaara ja Krisella, viekääpäs nyt hevoset kuntoon, tai ottakaa hevoset kuntoon ja viekää ne tuohon pihattoon tai karsinaan, ja sitten lähdetään leiritään päälle syömään. Ei vitsi, tää Sofian ruoka on niin hyvää. Jep. Sofia, mitä sä teet näin hyviä ruokia? No, mä nyt vaan teen ihan perusruokaa. Niin, mä haluan päästä nopeasti syömään, joten kuka on nyt jo valmis? Mä oon nyt valmis. Niin Rosanna voi tulla tähän. Nami nami nam nam.
Huomenna tosiaan on viimeinen päivä tätä leiriä. Tuntuu jotenkin tosi haikealta, kun on viimeinen päivä. No siis, jep. Niin. No mut onneksi huomenna on ne kisat ja sit päästään vähän kisailee. Anni muuten, voiko niissä kisoissa olla siis ihan lempihevoset tai ne, mitkä haluaa? Joo, voi olla. Nyt ei tarvitse seurata niitä, että mitkä te saitte leirihevoseksi. Yes. Tai no, mulla on ollut muutenkin vaan korra, mutta ihan sama. Yes. Mutta sen nopea haluan sanoa, että suunnitelmat muuttuivat. Nimittäin te syötte huomenna aamupalan, lähdetään tallille, te vedätte sen kisan ja sitten katsotaan voittajat. Teillä on silloin tietenkin leirillä kamat mukana, tuolla tallilla siis. Ja sitten annetaan ne palkinnot ja sitten teidät haetaan. Okei. No mut syödään nopeasti nimittäin. Mua väsyttää tosi paljon. Sama.